Tää on niitä time trial levelejä, mitkä ne toiset kisaali, niin kuka sanoi. Niin. Mä tein tän aikaisempien time trialeiden palasista. Ja koitin jopa sillä, että ne palasit olisi mahdollisimman paljon samoilla paikoilla, kun oli niissä aikaisemmissa levelejä. Niin. Mä oon ihan tyytyväinen, että mä sain tästä niinku mielenkiintoisia leveliä. Siksi siellä on näitä random elementtejä, koska niissä aikaisemmin.